on se kiva olla kotona. Näillekin viikon jälkeen mä kävin hakea kaapista mätää mahlaa. Ei täällä kukaan ole sitä juonut, mutta se on tosi hyvä lannotevesi näille kukille. Kiva nähdä kans kukkasia. Huomaan, että tuolla ei ole keräkaalit noussut yhtään. Täytyy kylvää sinne vielä, mutta joo, tässä näitä tomaatteja kyllä ne on kasvanut tässä viikossa jo vähän sen ja täällä tietysti sitten kanssa ihan birukseen kasvua. Hitto, mulla meni 2 tuntia tulla tuolta Pakkalasta, kun mä kävin tuossa Vantaan puiston postissa, kun mulla on siellä Filsan pääsykoekirja, niin perhana siellä olisi tarvinnut olla henkkarit mukana, niin ei, en mä sitten saanut sitä kirjaa sieltä. Nää on kasvanut sikapallon. Mä jo 2 viikkoa sitten koulin nää, se kyllä näkyy, että nää on jo tosi isoja. Noi paprikat on ihan tässä viikossakin kasvanut ihan hurjan paljon, että näissä on hyvä tilanne täällä. Melonitkin on lähtenyt kovasti kasvamaan. Mut mä pistän tuota mätää mahlaa näille, niin tykkäävät. Ja näitä täytyy sit kans koulia tästä kyllä ihan lähipäivinä. Lähden takaisin mökille. Mutta se on hyvä käydä täälläkin koulimassa nää kukkaset. Tässä on tomaattia hyvin paljon ja sitten noita chilejä. Ja kyllä riittää hommia. Tompaa. Tompaa. Kuka siellä Eetu? Vähäkorva. Heila. Moi, kato Bansku. Tompaa. Mikäs se oli? Ja arkioski. Yes, Dabskyrt on niin kevyt kirja, että tää ei voi olla muuta kuin työttömyyttä täynnä, ja sitähän tää on. Filosofoi. Ajattelin Kela-jonossa miettiä tota Leibnizin monadologiaa siellä. Yrittää herättää tota näitä, mikä se sana oli, kun se sanoi silloin aikanaan, se Immanuel Kant, että dogmaattisesta unesta. Eikö se sanonut tosiaan, että poika nuori, mene töihin? Joo, sitähän Immanuel oli kyllä niin monipuolinen filosofi, että hänen merkittävämmät teoksensa ovat juurikin tämä arvostelukyvyn kritiikki, sitten tota puhtaan järjen kritiikki ja mene töihin -vätys. Ja 3 Immanuel Kantia siinä niin kuin oikein trilogia. Ja nämä on nämä filosofian kaanoniin liittyvät niin kuin arvokkaat teokset, mitä me luemme. Mut joo, tällaista. Katoiks sä, että onks niitä ritilöitä täällä vai Forssa motonetti? Sain Forssa, onks Forssa? En mä tiedä, onks Forssa. Eihän nyt Forssa on motonetti, vai miksi hän nyt on motonetti? Rahan menoa ei voi estää, mutta kaiken veti kestää. Maksa nyt jostain filosofisesta huuhaa-opuksesta 55 euroa. Mielipiteenne tästä. Ja sitten tulevaisuuden näkymät on vielä niin mainiot. Ei voi muuta sanoa kuin, että 5/5 käppei. Mikä must tulee työtön? Työtön filosofit. Eetu, ei musta ihan mikä tahansa paskajauha ja tuu. Musta tulee kuule käytännöllinen filosofi, valtiotieteen maisteri. Et ei kuitenkaan ihan niinku semmonen täysi höpöukko. Vaan semmonen 80-prosenttisen höpö. Joo. Joo. Et tota suojatyöpaikkaa jostain puolueesta tai ammattiliitosta, niin varmaan siinä on niinku, ei toimittajaksi luultavasti päädyn. Mä tiedän se jo nyt. Tai siis työttömäksi tarkoitin. Mut nyt tehdään silleen, että nyt tehdään keitto. Tehdään keitto palsternakasta ja porkkanasta ja paprikasta ja näistä sipuleista ja kukkakaalista ja sienisekoituksesta, missä sikurirousku tuoksuu. Ja kun siitä tulee se karrin intialaisaromi, niin laitetaan karria ja kurkumaakin vähän mausteeksi. Ja sit vähän härkäpapuja, mitä on liotettu tuossa iso kulho ja muuten vaan pakastukseen. Että voidaan siitä sit tarvittaessa ottaa kokkailuihin. Laitetaan härkäpapua, saadaan ruokaisaa. Nam, nam. Täällä ollaan Finland Station. Se varmaan tarkoittaa sitä Finland Stationia, mikä on Pietarissa. Ai tuolla on 2 tuollaista laitetta. Mikä toi toinen sit on? Mikä? No kun noita on 2.
Mikä? Ei kun ei oo 200, laskit sen tuohon. Niin, no niin, siellä on 5 kiloa hyvää lyijyakkuu. Kyllä. Ai että, kyllä tuolla huotetaan kakee 3 viikkoa. Kuorinta pihditkin, mutta saatana, kun mä oon näkin mukana. Niin. Voi perkulee. Voi perskelee, perskelee. Kato hei jumalauta. Jumalauta, nyt löytyy sähköteet. Voi helkutarallo. Millä? USB. Niin, mutta eihän se millään USB:llä toimi. Kyllä se pystyy. Siinä oli USB-johto mukana siinä. Oliko? Siinä juu, siinä videossa. Mutta ei mulla ole sellaista. No ei olekaan, mutta sen inverteri saa tuon. No niin. Perkele! Kato, meinasin jo paskoa housuun. No mä paskon kohta. Me kuunnellaan Eetun kanssa radioa ja puhuttaa pasko. Minä neuvoja Eetu tekee. Muista laittaa ne kaiuttimet ennen kuin kuunnellaan sitä musiikkia. Laita humppo ekaksi biisiksi. Joutse humppa Martti Innaselta. Joo, insinööri tekee, humanisti neuvoo. Tässä tää yhteiskunnan työjako menee. Ja filosofit höpöttää ja miehet tekee. Et nyt tollaista norjalaista musiikkia nyt yön pimeä. Se on niin, että 6 minuuttia 21 sekkaa jäljellä aikaa, mutta kyllä me saadaan siinä kohta drip ekit, kun Seppä päättää toki, että millä viiään pelistä neitsyys, niin se on drip ekille lähettävä. Joo, shoutit drip ekille. Lainakumi vai mikä se oli? Just se. Siinä on semmonen peli, kyllä insinööri on taas pistänyt, kun humanisti on tässä pyöritellyt varpaita ja miettinyt, että pitäisiköhän sitä harkita tekevänsä jotakin, niin tää on valmis jo tässä ajassa. Hieno. Kohta kuunnellaan minkälainen momentti. Mä kävin ne hakemassa tuossa viime viikon tiistaina Helsingistä nuo pelit ja miltä se tuntuu nyt? Siellä on kaikki sarannat ollut. Ei herra jumala, kun se painaa, mutta ei se mitään. Kyllä mä oon syönyt papuja ja ruisleipää. Siellä on kaikki Eetu on uusinut nuo sarantoihin laittanut tommoset. Sarantoihin on laitettu tuollaiset tuolta läpipultit. On, ettei se mene rikki. Se on vanha Vinskin laukku, että Vinnaariasta. Siellä lukee, että saa tuo matkustamaan. En tiedä, saisiko enää tuo matkustamaan. Siellä on sitten kaikenlaista peliä ja nyt kohta katsellaan, miten se toimii. Näytäpä kun valos. Oi, kato tuohon semmonen monivärinen liuska, niin tullaan disko sisälle, joho tanssi. Voi kohta tullo, kohta tullo, sano! No, hertsiä sieltä nyt. Tuosta pistetään. No pistä siitä. Nee. Ai että, sieltä lähtee. Kohta me kuullaan vähän humppaa. Ja sit jännitettää saaks mä toi levy soitin kiinni tuohon Pekalleita kuppiin ja tuon nuo tellit päälle, niin saadaanko nuo kun mä tilasin netistä viikko sitten sellasen aivan halvan paskan matkalevarin, mutta sieltä Virmasta laittu Tanskasta asti, että ei heillä koko tuotetta saatavilla, että ei tiedä yhtään milloin sä saat tällaiseen, niin ei, mä oon pakko tehdä kompromissia kovalla riskillä, että menee mestat paskaksi ja vituttaa 12 vuotta, niin omaa levysoitin tässä on yritettävä huomenna, että saataisiin kaivariin meininkiä. Mä oon koko viikon miettinyt sitä, että ihanaa, kun tuo valmistuu, hieno peli ja pääsee huuattaa vinyille ja kaivariin ja Helsinkiin ja naiset tulee katsoa satojen kilometrien päästä, niin kyllä se on nyt kaikki vaan yritettävä tämän tapahtuman tapahtumiseksi, joten eikö se... Connected. Noniin. No joku akka puhuu. Power off. Kuka se sammu taas. Kuka se nainen, onko se tosta Bluetoothista, kun puhuu? Juu. Bluetoothin nainen. Se on se tuota Leviantti Liiviksen nainen toiselta planeetalta. Kohta kuullaan, kun Drip Eki laittaa niin, että jokainen 13-vuotias emäntä pyörtyy. Niin, laitetaan. Ja sitten sitä humppaa, kiitos. Joo, joo. Tästä lähtee. Tästä neitsi. Eki on kapes, niin aina kumi. Poista himas aina puli. Eki on leija, kun kerros uu. Eki on varkse lega uu. Yhtäkkiä kivas sakas uu. Eki vaan saa noin menos uu. Kaikki vaan sekas, kun eki on puli. Poista himas aina puli. Eki on leija, kun
Joo. Niin se olisi hyvä sellainen turva, niin kyllä. Ei ole täysillä läheskään. Joo, täällä on kas vettä, vehnäjauhoa, sitruunamehua, vähän soijaa, vähän kukkosossia, ihan vähän sesamöljyä. Ja sit pakastimesta persiljaa ja sitten kuivattua lehtikaalia. Ja on hyvä, maukas. Vähän härkäpapulakin siellä on. Ihana soppa. Nam nam. Nyt lisää pelin sisään ja memmulitkin on jäänyt tänne ihan oma onnen. Tältä ne JPL:t kuulostaa, ihan järjestää. Ja niissä ei tule tietysti hyvää musiikkiikaan. Nuorissa ei ole toivoa. Sano. Sanoppa se. No näin, no. Mihinkäs me nyt ajetaan siis? Tonne Joni ja Iivan. No niin just. Mulla on toi Tommin numero tossa lapulla. Laaksosen Tommi. Laaksosen Tommille pitää sit soittaa, kun me ollaan menossa Hesuaan. Joo. Niin soitetaan sitten sinun loorillasi. Kuunnellaanko me auksi musaa? Kai. Niin, herra ylioppilas laittaa nyt auksi musaa. Oi että, huomatkaas. Ai että. Rypistynyt sedels. Dab. Työttömällä on varaa valita hatuista. Mut työllisen korkeakouluopiskelijan varusmiehen, niin hänellä on vaan yksi hattu, mutta työtön korkeakouluopiskelematon ehkä tuleva sivari, hänellä on hattu ja varaa valita. Kyllä se tuntuu hyvältä. Ai tässä on Apollo, onko tossa se lukio siis vai? Kyllä se pitäisi vissiin olla sama. Ai tässä on niinku tää kuuluisa Apollo, mitä syystäkin parjaillaan. No ei siinä. No ei se kuulemma mikään kovin kaksinen lukio ole. Se on vähän semmonen, että sinne menee porukkaa, jotka ei ehkä muualle päässyt. Tällaisia lausuntoja olen kuullut. Kokeile. Mä saan sun tuntemaan, et muita tunnekaan. Ei pilta tunnelmaa, kyllä mä oon oikein sulle. Kun mä siivoon, mä kokkaan. Ne sulle nokka soita edes koskaan. Mä shoppaan. On tää hienoa, kun ajetaan täällä tällaisella hienolla Mersu, 10 tonnin Mersu, mutta myyty alihintaa vaan. Ne on todella upea, todella upea. Mä oon näin hienoja Mersuja kyllä tässä kokeillut ja testaillut, että tosi hienoja ollut kaikki. Siinä menee kaksi onnellista lakkipäätä. Katsotaan miten on ensi keväällä meikäläisen laita tämän suhteen. Joo, en tiedä missä päin ollaan, jossain Hesassa ja ihan vieraan näköistä hotua on kyllä. Munkkiniemen nyt tunnisti, mutta nyt ollaan. Tää on jotain Meilahen takapersittä varmaan, tää on jotain semmoista. Sitähän tää on. Katsotaan mitä tässä käy. Siis ajatelkaa mikä absoluuttinen ihmisteini mölinä. Ei tällaista kuule missään. Aika hyvä paikka löytyy. Aika hyvä. Selvästi löytyy. Mut miettikää millainen meteli tuolta kuuluu. Siis jännä ääni. Tän kun äänittäis, niin tässä voisi tehdä hyvän sellaisen IDM-levyn ja sit vetää sieniä ja happoi. Mut eikä mennä sinne laittamaan, mitä, mulla ei ole mitään natsaa Italo-listaa, et Eetu huomaa nyt, insinööri saa nyt valita itse oikeutetusti, kuitenkin tehnytkin tän kauniin pelin, niin. Mut kyllä mä sit jossain vaiheessa, kun alkaa niin mun heimolaisia näkyy, niin vastuu siirtyy sit Italian niemimaalle.
kaivohuoneen vieressä. Ai kuka Tommi Laaksonen? No just niin. Se Tommi. Juu, no mennään vaikka sinne. Dance-hommilla. Todellakin, sitä meni. Sitä, mut kyllä se Italo-hommiinkin täytyy sitä ainakin jossain vaiheessa olla. Et pysytään niinku linjassa tälleen ajallisesti. Mennään vähän käänteisessä järjestyksessä. On se upea, ei voi muuta kuin... Joo. Sitähän se on. Kato, se aiheuttaa näissä nykynuoris pahennusta, kun ne ei tajuu kulttuuria. Ne on sille, hii, mitä paskaa! Mut ei ne voi sille mitään. Pakko sietää. No, tälläs täällä on. Eurodanssi on ihan eurotanssi. Jee, tiedättekö te mitä englannissa kuunnellaan kohta pelkkää danssia? Puisto tyhjennetään näin ajoissa, mutta tää on ennaltaehkäisyä. Yleensä siellä pari onnea kuolee tai vähintään taittaa niskansa ja kuolee sen jälkeen. Niin se on silloin 11, kun tulee pimeetä, niin tällaisia kauheita tapahtuu. Mutta nyt on 9 jälkeen jo laitettu tehdas kiinni ja rapakaljat pois. Näin pitäisi toimia koko maailmassa. Kaikki maailman rapakaljat pitäisi kaataa maahan. Nyt on oikeeta asennetta. Niin. Niin. Siinä niinku rannassa. Juu. No me just saatiin kuule esivallan lupa kävellä auton luokse tänne, hyvä herra. No niin. Kyllä oli kaunis näky, kun kaljoja kaadettiin ja Jonnella oli naama ihan norsun vitulla. Siis se näky, kun kaljaa kaadetaan maahan, niin mulla on housut ihan permassa jo. Koska mikään ei ole niin kaunista kuin pois heitetty alkoholi. Siis se, ai että kun tulisi iso all-tankkeri. Saksan maalta uppois tohon Itämerelle. Se. No vittu, olisitte sanonut, että tolle poliisille ei olisi tarvinnut totakaan vähän jutella. Olisitte sanonut, kuunnakas. Mikä vittu se mun nimi? Senaattori on menossa Turkin suurlähetystöön. Miksi te estätte häntä menemässä työpaikalle? Näin. Skret. Hei, nyt täällä on YouTube-video käynnissä. Kaikki pääsee YouTubeen nyt. Kaikki pääsee YouTubeen taas kerran. Mitäs? Sana on vapaa. No. Rönttönen kiittää ja kuittaa. Juu, mulla on 700 video YouTubessa. Mä oon tehnyt kohta 5 vuotta mun oma elämänkerrallista taideteosta. Että täällä on kaikki. Täällä on kaikki. Kaikki on mukana. Ihan mahtavaa. No, saa antaa YouTube-nimeä. Oot sä Römppösetiniä? Joo, no niin, YouTube-nimi. Siis mä oon varmaan 100 YouTube-nimeä. Kato. Nyt se lähti. Voi vittu. Vierailevat tähdet saa aina YouTube-nimeä. Eikö mä voin kuvaa joo? Onko mä saan kukaan tästä? Hieno kukka, kiitos siitä. Mikä sun YouTube? V. Kekkonen. Joo, siitä tilausta vaan. Se on semmonen, mä oon niin undergroundissa, että massat ei oo ikinä löytänyt mua, mutta ei ne voi ymmärrä tätä korkeakulttuuriperää niin paljon. V. Kekkonen. Niin joo. V vai V-kirjain? Niin kuin V-kirjain, joo. Tää on niin tällä... Tää on niin taidetta, että ei tätä ymmärrä monet. Super sepö kuva, ihana hikipanta. Juu, no sehän on mun tässä taskus. Se on ihan 25 euroa. No, juu. Mulla on ollut varmaan 5 euroa viime viikolla. Joo, siksi... Dyykkaa niin. Melkein paljon. Oikeesti? Missä on roskikset auki? Siis Atinkylässä. Okei, mä kävin joskus yläasteella. Skrytt-däpp. Enströmin tie. Sinne mun mielestä vie. Yeah. Poliisiauto. Ei oo mauto. Onkaan poliisi mautoi? No niin, nautoi. Munkaan otettiin äsken fanikuva. YouTubeen. Joku sanoi. Siinä oli kyllä yksi mun koulukaveri siinä samassa bossassa. Mut sit se oli silleen... Se... Tyyppi mulle, hei sä teet hyviä videoita, ei kun mä oon kattonut sun videoita. Oikeesti? Sit se otti munkaan fanikuvaa, harmi kun mä en kuvannut sitä. Mun on ehkä kerran otettu munkaan kuva. Vai fanikuva? Ei, tai siis joku on tullut sanoa. Mä olin kerran jummossa, sit joku tuli. Olis niinku legenda. Joo. Et ihan siis, ja sit joku kertaa mun mielestä tän lisäksi. Mä en muista mikä se on. Mut jossain on mun mielestä tullut vielä joku. Mut ihan vitu jännä kyllä, että joku. Vähän pelottavaa. Hauskaa. Joku. Niin,
Mun kautta ja tää on nyt harvinaista herkkuu, että Veeti Hesessä. Harvoin. Ei, en mä tietysti syö mitään. Mitä? Sulla on taas pipo vai? Joo, mulla on nyt, ensin oli tää sinne Jonille asti, sit mä täysin, että tää varmaan putoo, sit mä laitoin lippalaki, sit mä laitoin siellä menellua, istuttiin ton karvisen ja nyt mulla on taas tää. Joo, se on kiva, mä sain sen. Ja te syötte nyt siellä. Kyllä. Se oli siinä se video.